No niin, Juuso. Siinä on HIFK matkalla finaaliin ja tiukan pelin jälkeen Veitarelle pronssiottelu tiedossa. Minkälainen oli sun mielestä tämän matsin kokonaisuus? No, tämän pelin ja oikeastaan koko sarja, niin finaali meni se joukkue, kumpi oli niinku se piirun verran parempi. Pikkuset terävämpi jokaisessa tilanteessa, maaliedustilanteessa, oman maali eessä, meidän maali eessä. Pikkuset aina terävempiä joka paikassa, niin se oikeastaan ratkaisi. Erot ei ollut isoja, mutta ne oli nyt tarpeeksi. Tässä 4-2 ja pitkään oltiin siinä mukana. Mentiin 2-1 johtoon ja sitten punainen joukkue tulee ja tekee tarvittavat maalit. Mutta eihän tästä voi nyt ihan maata myydä, eihän? No ei voi myydä maata ja se, että voitettiin runkosarja, niin se nyt ei kerro kuitenkaan sitä mitään. IFK on rutinoitunut porukka, mikä pystyy pelaamaan tällaisessa tilanteessa niin taktisesti erittäin hyvin. Ja se näkyy tänäänkin, että siinä niin pelattiin erittäin fiksua pelaamista ja me ei pystytty siihen kyllä välttämättä vastaamaan. Tänään oli vähän huonot olosuhteet ihan suoraan sanottuna. Tietysti tämä on ulkoilmapeli ja kaikkea pitää tottua, mutta räntää räiski vielä alkulämpöä aikana ja jää oli aika huono. Joo, ihan sanalla sanottuna niin paska. No, sille ei tietysti kenttäpä ketkä maha mitään, mutta se aiheutti sitten sen, että lyöttiin pitkään, heitettiin pitkään ja varsinaista peliä ei syntynyt. No ei tästä tänään syntynyt peliä. Tässä toisella jaksolla niin pystyttiin vähän pelaamaan, mutta tämä on jääpallo, tämä on ulkoilmapeli, tällaista sattuu ja kaikkea pitää olla valmiita. Ja eka jakso, kun oli oikein huono keli, niin mun mielestä me pelattiin hyvin. Ei siinä mitään semmoista niin kuin ongelmaa varsinaisesti. No aivan ottelun lopussa nähtiin ikävä tilanne siinä. Pelaajat törmäs toisiinsa vai mitä siinä tapahtui ja isompi kaveri vielä kaatui Eetun päälle. Tässä vähän paperia haettiin ja pidäteltiin jääpussia korvalla. Oliko se tietyllä tavalla tämän ottelun, ei ottelusarjan, mutta tämän ottelun semmoinen kulminaatio tuo tilanne? No ei, mietin, se nyt oli tuommoinen vahinkotilanne, mikä siinä saattaa. Ei siinä. Se olisi voinut sattua missä pelissä tahansa, vaikka runkosarjassa. Näitä nyt sattuu vaan välillä. Ja, niin onneksi ei sen pahempi, että jää henki. Hyvä. Ja tästä hei, Veitere jää henki oikein hyvin. Ja nyt käännetään katse sinne ensi viikon loppuun ja pronssipeliin. Siellä on Botnia vastassa. Niille myös tämä kausi on ollut tosi hyvä. Yllättävänkin hyvä ehkä. Ja ennen muuta Veiterälle. Mutta eikös tämä ole, Juuso, niin, että tässä on oikeasti... Tässä on niinku oikeasti mennyt hyvin tämä kausi. No, joo. Siis tietysti mä ymmärrän sen, että siltä niinku ottaa pattia tää ja näin, mutta että ajatellaan sitä Suomen kappi, runkosarja, päästään mitallista pelaamaan kuitenkin pitkään aikaa. Joo, no on, se on ihan totta. On tää niinku, mennyt hyvin, mutta on tässä tietysti ollut niinku, ainakin osalle ihmistä odotuksia, että tää menee hyvin. Et itse lähdettiin aika maltillisesti vaan niinku kehittämään peliä ja pelaamaan hyviä pelejä. Ja se tulos, mikä saatiin siitä, että voitettiin runkosarja, niin se oli sitten sen tulos, että pystyttiin tasaisesti koko kaus pelaamaan hyviä pelejä. Ja toi ihan kiva, että se pronssiottelu vielä jäljellä. Ja nyt siellä on kaksi semmoista joukkuetta, mitkä ei ole voittanut aikoihin mitään, niin saadaan siitäkin vielä niin kuin semmoinen peli, jolla on jotain arvoa. Ja varmasti Lappeenranta tulee hyvä tapahtuma, tulee paljon yleisöä, tulee paljon tapahtumaa siihen ympärille ja sitä tehdään nimenomaan joukkueelle. Ja mä ainakin itse toivon niin, että Veitera on vielä valmis pronssipeli. Kyllä, nyt tässä on aikaa huilata ja parannella haavoa, että ei tässä ole mitään, niin kuin, mitään sen suurempaa paniikkia. Et ihan kiva, että tässä on nyt vähän huilata ja uudelle ilmeiset pronssipelit. Kyllä tämä nyt tänään syö miestä aika kovin. Pelattiin kuitenkin tasaisia pelejä ja mahdollisuus oli niin voittaa tämäkin ihan koko ajan. Et harmittaa kyllä, mutta kyllä tästä. No. Hei. Pikkuhymy tuli sieltä ja meppä nyt joukkueen pariin ja ei muuta kuin tsemppiä. Yes, kiitos.